Erin on vaihto-oppilas. Hän haluaa oppia japania. N21J on robotti. Hän auttaa Erinia opinnoilla. Ja tämä on meidän aiheemme tänään. Oi, menemme tänään siis kouluun. Niinpä niin. Kurkistamme eri paikkoihin koulun sisällä. No niin, tässä tulee Erinin tämän päivän tehtävä. Tänään siis esitetään pyyntöjä. Aivan. Opettelet esittämään pyyntöjä. Osaatkohan sinä? Yritetään. Tää.ここは武道場。こっちが剣道部で、下が柔道部。ここが音楽室。音楽の授業をするところ。はい。放課後はほとんど合唱部が使ってるけどね。ここが図書室。放課後は6時まで空いてるから貸し出しもしてるよ。あんまり面白い本はないけど1人3冊まで確か2週間借りられる。すいません。何？もう少しゆっくり話してください。ごめん、早かった？図書室では本を1人3冊まで2週間借りられるからね。もう少し早く話してください。ちょっと遅すぎた？ずっと日本語で大変だった。Hyvinhän se meni, mutta tulisitko taas tänne? Hei taas! Tervetuloa takaisin. Minä sanoin siis. もう少しゆっくり話してください。もう少しゆっくり話してください。もう少しゆっくり話してください。Näin siis sanotaan, kun halutaan pyytää jotakin. Sanon siis te kudasai. Aivan. Vaihdetaan mas-pääte sanassa hanashimas te-päätteeseen. Sen perään lisätään pyyntöä tarkoittava kudasai. No niin, Erin. Eiköhän harjoitella? Sopii hyvin. Otetaan sana misemas. Irrotetaan sanan lopusta masu ja vaihdetaan tilalle te. Eli siis misete kudasai. Helppoa. Eikö olekin? Entäpä sitten osiemas, opettaa kertoa? No, olisikohan se oshiete kudasai? Onhan se. Entäpä sitten tämä? Kimas, tulla. Kite kudasai. Sehän meni hienosti. Niin meni. Katsotaanpa vielä, mitä näimme tänään koulussa.ここは武道場。こっちが剣道部で、下が柔道部。ここが音楽室。音楽の授業をするところ。はい。放課後はほとんど合唱部が使ってるけどね。ここが図書室。 ここが音楽室。音楽の授業をするところ。はい。放課後はほとんど合唱部が使ってるけどね。ここが図書室。 ここが図書室。 ここが音楽室。 音楽の授業をするところ。はい。放課後はほとんど合唱部が使ってるけどね。 ここが図書室。 ここが図書室。
課後は6時まで空いてるから貸し出しもしてるよ。あんまり面白い本はないけど、1人3冊まで確か2週間借りられる。すいません。何？もう少しゆっくり話してください。ごめん、早かった？図書室では本を1人3冊まで2週間借りられるからね。もう少し早く話してください。ちょっと遅すぎた？Oletko nyt ymmärtänyt, miten esitetään pyyntö? Olen. Te kudasai. Ja nyt sitten seuraavaan osioon. Katsotaanpa, kuinka eri ihmiset Japanissa esittävät pyyntöjä. すいません。これとこれを使って花束を作ってください。はい、贈り物ですか？はい、出産祝いです。はい。すいません。はい。これ見せてください。はい。駐車券を入れてください。今日はどうしますか？思いっきり切ってください。切っていいんですね。はい。カラーはどうしますか？明るくしてください。はい。どうですか？とってもいいです。Kylläpä muuttuikin, vai mitä? Oikein mukava kampaus. Ja nyt pieni arvoitus. Niin, koulusta löytyy jotain mielenkiintoista. Keksittekö mitä? Mikä tämä on? 持ってますよ。持ってますよ。Se on jokaisella tytöllä. Mikä tämä oikein on? Ahaa! Se on sukkaliimaa. Sukat eivät valu, kun sitä levittää sääreen. Se pitää sukat ylhäällä. Kätevää! Erin, lähdetäänkö nyt taas Suomeen? Lähdetään! Mä oon Noa Nakai, mä oon valmistunut Sibelius Akatemialta viulusta ja musiikkiteknologialta. Ja nykyään mä opetan viulun soittaa perinteisellä tavalla ja etänä. Ja me järjestetään Hangon musiikkijuhlia ja musiikkileiriä. Ja mä toimin myös omassa yrityksessäni äänisuunnittelijana. No, viulusoitto on lähtenyt varmaan siitä liikkeelle, että mä oon saanut viulun Japanista ja sitten mä oon tykännyt katsoa pienenä viuluviikareita ja sitten ensin pahviviulun kautta ollaan lähdetty liikkeelle. Konnichiwa. Mä opetin tätä pientä kiichiä ensi vuoden täällä Suomessa ja sitten kiichi joutui lähtemään perheensä kanssa Japaniin. Etäopetus on sitä, että tässä tapauksessa kun opetetaan viulua, niin perinteisesti oltaisiin niin kuin samassa huoneessa, mutta nyt siinä on niin kuin televisio, monitori, ruutu välissä ja sitten siinä on niin kuin videokamera, joka kuvaa
kumpaakin osapuolta, niin osapuolet näkevät toisensa sen ruudun kautta. Ja sikäli se opetus on ihan samanlaista, ikään kuin siinä olisi vain ikkuna välissä, varsinkin nyt kun on korkealaatuisia nämä laitteet. Sugoi, that was very, very beautiful. You have improved very much since last time, I think. 西村昌司です。キイチの、父親です。このレッスンでは、ノア先生とキイチの間の通訳の役目をしています。キイチです。7歳です。バイオリンを始めてから2年になります。Hyvä. All the time here. Mun isä on japanilainen, mutta mä en nyt kauheasti osaa puhua japania. Hyvä. Appo. Shoji tulkkaa mun englantia japaniksi ja myöskin Shoji aika hyvin ymmärtää niin kuin viulunsoiton tekniikasta, kun me ollaan jatkettu tätä yhteistyötä aika pitkään, niin se pystyy sitten toimimaan mun niin kuin apuna sikäli, että voi laittaa käsiä oikeaan asentoon ja tämmöistä, että se on tosi tärkeä apu niin kuin henkilö siinä. この方法でバイオリンのレッスンを受けることには、キイチにとってはとてもいいことだと思います。というのは、キイチはフィンランドでバイオリンを習い始めて、今日本にいるのですが、日本にいても同じように同じ先生でレッスンを受けられるということはとてもいいことだと思います。Hyvä,もう一回。OK。1、2、3、4。Yes, that's it。子供と一緒に、時間を持っていろんなことを、過ごす。特に、子供が、勉強している、場に立ち会うということはとっても親にとって、いいことだと思います。Yes. So this way you can get it very much in control. That's very nice. どうもありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。Moi moi. Moi moi. Suomessa näytti taas ihan hurjan hauskalta. Siirrymme vaativampaan harjoitukseen. Kenta pyytää Sakilta palvelusta ruokatunnilla. Tämä on aika vaikeaa, joten korva tarkkana. Selvä. Hai domo. Hai. Hai domo. Hai dozo. 焼きそばパンください。ごめんね。焼きそばパン終わっちゃったな。ごめんね。しまった。遅かったか。お、焼きそばパン。何よ。いや、買いに行ったらもう売り切れてたんだよね。ぼやぼやしてるからでしょ。食べたかったな、焼きそばパン。諦めなさい。このメロンパンと取り替えてお願い。やだよ。このままだと頭の中焼きそばパンのことでいっぱいで午後の授業は手につかないからお願い取り替えて。知らないわよそんなこと。じゃあ私のいいよ。いいよそんな。まだ黙ってろ。ありがとうめぐみちゃん。この本は忘れないよ。大げさなんだから。いただきます。Jaksovaleipä näyttää namilta. Pitää paikkansa. Noerin, ymmärsitkö äskeisen keskustelun? Kyllä kai. Vastaappa sitten tähän. Mitä Kenta kysyi Sakilta? Hetkonen. Hän taisi pyytää Sakia vaihtamaan melonileivoksen voileipään. Aivan oikein! Ihanaa!
Kenta ei sanonut tällä kertaa kudasai. Ei sanonutkaan. Nimittäin, kun pyytää ystävältä palvelusta, silloin ei tarvitse sanoa kudasai. Selkisi. Ja katsotaanpa sama vielä kertauksen vuoksi. Hai domo. Hai. Hai domo katsusan da ne. Hai douzo. Yakisoba-pan kudasai. Gomen ne. Yakisoba-pan. Owachatta na. Gomen ne. Shimatta. Osokatta ka. Yakisoba-pan. 何よ。いや、買いに行ったらもう売り切れてたんだよね。ぼやぼやしてるからでしょ。食べたかったな、焼きそばパン。諦めなさい。このメロンパンと取り替えて、お願い。やだよ。このままだと頭の中焼きそばパンのことでいっぱいで、午後の授業は手につかないからお願い、取り替えて。知らないわよ、そんなこと。じゃあ私のいいよ。いいよ、そんな。お前は黙ってろ。ありがとう、めぐみちゃん。この本は忘れないよ。本当大げさなんだから。いただきます。Pyynnön esittäminen sujuu nyt kuin vettä vain. Hyvä, se tämän päivän kieliopinnoista. Huippua! Nyt sitten siirrymme kokeillaan osioon, jossa tutustumme japanilaisiin tapoihin. Mitähän me nyt kokeilemme? Tänään me kokeilemme mustekalan muotoisten nakkien valmistamista. Japanilainen eväsrasia on kaunis ja lystikäs. Ruoka valmistetaan usein hauskan näköiseksi ja veikeän muotoiseksi. Tänään me yritämme paistaa nakit mustekalan muotoon. Taidon saloihin meidät johdattaa herra Harua Shiokawa. Tarvitsemme seesamin siemeniä ja nakkeja. 半分ぐらいのところまで包丁まず1つはい2つ Ensin viiletään veitsellä nakille 8 jalkaa. Sitten ruskistetaan nakki paistinpannussa. Jalat leviävät ja taipuvat mustekalan muotoon. Vielä silmät seesamin siemenistä ja valmista tuli. Ja nyt kaikki tekemään mustekalan muotoisia nakkeja. Wow, very good. 足何本ありますかKaikki pärjäsivät oikein hyvin. 何が楽しかった？タコウインナーを切るとこ。タコウインナー切るところ？面白かったの？本当。いただきます。マスク食べて。Mustekalan muotoiset nakit ovat tosi vinkeitä. Toden totta. Ja lopuksi tapaamme vielä eri maassa asuvan henkilön, joka käyttää työssään japanin kieltä. Mielenkiintoista. Japania maailmalla. Olemme nyt Etelä-Koreassa. Etelä-Koreassa tehdään nykyisin paljon matkapuhelimia. Se on 3. suurin matkapuhelimien valmistajamaa. Tämä on tutkimuskeskus Japaniin vietäviä matkapuhelimia varten.
Tässä työssä tarvitaan japanin kieltä. Manual を見ながら日本の携帯の特徴を分析しています。 Työntekijät opiskelevat japania 3 viikossa. Jeong Byung Rim on kurssin priimus. 日本語の勉強して、細かい感情の部分まで伝えることができますから、仕事がスムーズにいきます。 Tämä on herra Jeongin koti. Jeong opiskelee uutterasti vapaa-aikanakin. Häämatka suuntautui mihinpä muualle kuin Japaniin. Jeong lukee myös japanilaisia kirjoja ja katsoo japanilaisia elokuvia oppiakseen tuntemaan maan kulttuuria. 部屋を愛する気持ちとか、子供を大事にすることとか、韓国人と日本人はですね、そんなに変わらない部分もたくさんあることが分かりました。 Herra Jeongin Japanin harrastus alkoi työn yhteydessä. Hän aikoo jatkaa japanin kielen ja kulttuurin opiskelua. Mikähän mahtaa olla Jeongin suosikki-ilmaus japaniksi? 1, 2, 3. 一生懸命やれば何でもできるという意味でこの言葉が好きです。 Herra Jeong osaa puhua japania tosi hyvin. No niin osaa. Erin, muistatko sinä mitä me opettelimme tänään? Toki. Me opettelimme esittämään pyyntöjä. Mou skoshi yukkuri hanashite kudasai. Niin sitä pitää. Opimme viittaussanoja. Tuskin maltan odottaa. Tuskin minäkään. Nähdään ensi kerralla. Silloin opitaan lisää japania. Moikka! Hei vaan kaikille. Hei Nähdään hei. taas. Pian opitaan lisää japania. Kiitos taas seurasta. Ja hauskalla tavalla. Teilläkin oli hauskaa. Sayonara. Sayonara.